melkein olisi. Mun piti tarkastaa, että onko tässä vielä jotain kohtia, mitä mä haluaisin korjata. Mutta mä ajattelin näyttää tän nyt teille ja pyöritellä se tuossa edessä vähän aikaa, niin samalla katsoa, että onko se joku kohta, mikä mun pitäisi korjata. Tällainen tosiaan tästä nyt tuli. Tuossa on noita banaaneja ja täältä tulee sitten, jos on tommonen saumakohta, niin sen takia se loppuu siitä vähän hassusti kesken. Mä ajattelin, että se on vähän niinku kangas.
Toiselle ja voi pyytää hädän hetkellä apuja.
Mennä sen kanssa sitä kahvikuppia.
vähän semmosia marimekkomaisia. Ettei nää ole niinku liian yksityiskohtaisia. Mut mä aloin näille nyt niinku sanoa, niin mä teen tästä nää pohjat nyt sit eka. Se syystä.